Tervetuloa hyvät katsojat Jyväskylän Hutungin Keilahalliin seuraamaan valtakunnansarjan viimeistä kisapäivää. Ensimmäinen ottelu on takana. Seuraatte jännityksellä kun CPS kamppailee voitoista. Ja niin kuin sanoin, ensimmäinen peli on takana. CPS voitti Eagle Teamin tuloksin 1001-955. Päivän toinen kilpailu on meneillään. CPS vastaan TPS. Ensimmäisten ruutujen toiset heittäjät ovat valmiina. CPS:n ensimmäinen heittäjä Valtteri Verronen heitti 9 paikon. TPS:n ensimmäinen heittäjä Samu Valaranta heitti 7 paikon. Ja toinen heittäjä CPS:stä Rami Saarinen. Osuma menee hieman paksuksi ja jää neloskeella pystyyn. TPS:n toinen heittäjä Jere Oksanen paikkaa neloskeilla. Seuraavana TPS:n kolmas heittäjä Aleksi Rantala. Keilailuvälineenään Stormin Lock. Osuma menee hieman paksuksi, mutta syntyy kaatu. CPS:n kolmas heittäjä Oskar Jokela, välineenään Rotogripin Eternal Celli. Heitto hieman karkaa ja näin osuma jää vajaaksi ja jää kakkoskeila pystyyn. TPS:n neljäs heittäjä Kari Oksman, välineenään Marvel Solid. Heitto jää vajaaksi ja näin jää reikä 80 keila. CPS:n Oskar Jokela paikkaa kylmän viileästi kakkoskeila. Seuraavana vuorossa neljäs heittäjä Kai Jyrkkä. Ensimmäisen sarjan Kai Jyrkkä heitti Rotogripin Haywirella, mutta on vaihtanut välinettä ja siirtyy näin Stormin IQ-tuuriin. Seuraavana CPS:n viides heittäjä Matti Knyytar. Välineenään Columbia Smackdown. Heitto jää hieman vajaaksi ja näin jää 10 keila pystyyn. CPS:n ensimmäinen heittäjä radalla numero 8 Valtteri Verronen heittää kultaisella IQ-pyörillä. Osuma menee hieman paksuksi ja pystyyn jää 4 ja 7. Radalla 8 tapahtuu pieni virhe. Kone otti vain neloskeilan kiinni ja näin 7 jäi alas ja harava pyykäsi pois.
TPS:n ensimmäinen heittäjä radalla numero 7 Samu Valaranta. Välineenä Stormy Crux heittää kaadon. Seuraavana TPS:n toinen heittäjä Jere Oksanen, välineenä Rotogrip Critical. Ja näin radan numero 8 on saatu virhe korjattua. Ja näin Valter Verronen paikkaa 4-7 keilalla. Seuraavana kolmannet heittäjät CPS:stä Rami Saarinen, välineenään Rotogripin Eternal Cell. Ramilla on 1 kaato alla ja jäämme odottamaan tuplaa. Pahoittelut virheestäni, Ramilla oli 9 paikko jo alla ja näin osuma menee nyt keskelle ja kuvioksi jää 3, 6, 9, 10. TPS:n kolmannella heittäjällä Jarno Marjakankaalla on 1 kaato alla. Jäämme katsomaan tuleeko tupla. Välineenä on Stormy Cruxi, joka ottaa hienosti Messenger keilallaan kaadon. Ja näin Rami Saarinen onnistuu paikkamaan 3, 6, 90 kuvio. Tähän mennessä tyhjää on vain 1 TPS:llä, 5. heittäjä Kari Oksmanilla 8 reikä 1, kuvioksi jäävät 8 ja 10 keila. Ja TPS:n 4. heittäjä Aleksi Rantala, osuma jää hieman vajaaksi ja näin jää 10 keila pystyyn. Ja näin TPS:n Aleksi Rantala heittää 10 kertaa ohi, näin syntyy TPS:n toinen tyhjä. Oskari Jokelan heitto menee hieman paksuksi Eternal Cellillä ja näin jää 4 keila pystyyn. TPS:n 5. heittäjä Kari Oksman, osuma menee vajaaksi ja näin jää 7 keila pystyyn. Ja näin CPS:n Oskari Jokela paikkaa kylmän viileästi 4 keila. Ja näin CPS:n edes heittäjä Kai Jyrkkä heittää ensimmäisen tuplan.
TPS:n ensimmäinen heittäjä Samu Valaranta heittää tällä hetkellä ensimmäisen tuplan. TPS:n toinen heittäjä Jere Oksanen, yksi kaato alla. Ja näin syntyy tupla. Seuraavana TPS:llä Jarno Marjakangas tupla alla. Heitto menee keskelle ja näin syntyy reikä keiloinaan 4 ja 6. Ja CPS:n kolmas heittäjä Oskari Jokela heittää hienon kaaron. Tällä hetkellä CPS:llä on hyvä putki päällä. Puhdas tulos tällä hetkellä kaikilla CPS:n heittäjillä. Ja TPS:n Jarno Marjakangas ottaa kutoskeilan pois ja näin syntyy kolmas tyhjä. CPS:n neljäs heittäjä Kai Jyrkkä tuplakaato alla, jäämme odottamaan syntyykö tripla. Kai Jyrkän heitto hieman karkaa ja osuma jää vajaksi ja näin jää 7 keila pystyyn. CPS:n Kai Jyrkällä heitto karkaa, pallo menee oikealta ohi ja näin syntyy CPS:n ensimmäinen tyhjä. Seuraavana CPS:n viides heittäjä Matti Knyytar, yksi kaato alla, jäämme odottamaan syntyykö tupla. Matin heitto on erinomainen ja näin syntyy Matin ensimmäinen tupla. Seuraavana radalla numero 8 ensimmäinen heittäjä CPS:stä Valtteri Verronen. Yksi kaato alla, jäämme katsomaan syntyykö tupla. Heitto on erinomainen ja näin syntyy Verrosen ensimmäinen tupla. TPS:n ensimmäinen heittäjä Samu Valaranta, osuma jää hieman paksuksi ja näin jää kutoskeila pystyyn. Pelaajat ovat tällä hetkellä heittäneet 3 vuoroa. Tilanne tällä hetkellä on erittäin tasainen. CPS johtaa 10 pistettä. Kaseradalla on tällä hetkellä pieniä ongelmia. Pallot jäävät jumiin taakse. Jäämme odottamaan korjaustuloksia.
Seuraavana vuorossa CPS:n toinen heittäjä Rami Saarinen. Yksi kaato alla, jäämme odottamaan tuplaa. Heitto hieman karkaa, osuma jää vajaaksi. Näin pystyyn jää 1, 2, 4 keila. TPS:n toinen heittäjä Jere Oksanen heittää triplan. Ja näin CPS Rami Saarinen paikkaa hienosti 1, 2, 4 kuvion. Seuraavana vuorossa CPS:stä Oskari Jokela, yksi kaato alla. Jäämme odottamaan, syntyykö ensimmäinen tupla. Ja TPS:ltä 4. heittäjä Aleksi Rantala, yksi kaato alla. Katsotaan, syntyykö ensimmäinen tupla. Osuma jää hieman vajaaksi ja näin Aleksi Rantalalla jää 10 keila pystyyn. Oskari Jokelan osuma menee keskelle, näin syntyy reikä, keiloina 3 ja 10. Ja näin CPS:n Oskari Jokela paikkaa hienosti 30 kuvio. CPS:n heittäjä Kai Jyrkkä, pallo avautuu, pallo tarttuu voimakkaasti kiinni ja näin syöksyy keskelle. Ja näin syntyy reikä. Keiloiksi jää 4, 6, 7, 9, 10. Valtso! 5 katsoja. Katsoja 5. Kai Jyrkkä ottaa 3 keilaa pois. Näin syntyy CPS:n toinen tyhjä. Seuraavana CPS:n 5. heittäjä Matti Knytar, 2 kaatoa alla. Jäämme odottamaan, syntyykö ensimmäinen tripla. Matti Knytarin heitto on erinomainen. Näin syntyy ensimmäinen tripla. Seuraavana seiskaralla CPS Valtteri Verronen heittää erittäin hyvän heiton ja näin syntyy toinen tripla CPS. Pedaajat ovat heittäneet 4 ruutua. Tilanne tällä hetkellä on erittäin tasainen. CPS johtaa 36 pinnaa. TPS:llä on syntynyt tällä hetkellä 3 tyhjää ja CPS:llä 2 tyhjää. TPS:n ensimmäinen heittäjä Samu Valaranta, osuma jää hieman vajaaksi ja näin jää 7 keila pystyyn. CPS:n toinen heittäjä Rami Saarinen, osuma menee hieman paksuksi ja näin jää 4 keila pystyyn.
Seuraavana TPS vuorossaan Jere Oksanen. Jere Oksasella on 3 kaatoa alla. Katsotaan syntyykö 4. kaato. Heitto on erittäin hyvä. Näin syntyy 4. kaato. Pahoittelut kameran putoamisesta. Jatkamme lähetystä. Seuraavana CPS-heittäjästä Oskari Jokela ja TPS:ltä Jarno Marjakangas. 1 kaato takana. Katsotaan syntyykö tupla. TPS Jarno Marjakankaan heitto jää hieman vajaksi, näin jää 10 keila pystyyn. Seuraavana CPS 5. heittäjä Matti Knytar. Matti Knytarilla on 3 kaatoa alla. Katsotaan syntyykö 4. perättäinen kaato. Matti Knytarin heitto jää hieman vajaaksi, näin jää 10 keila pystyyn. TPS 4. heittäjä Aleksi Rantala on vaihtanut palloa motiiviin Primal Rageen. Osuma menee hieman keskelle ja näin jää 3/6 keila pystyyn. Tilannekatsaus ensimmäisen kerroksen jälkeen. Velimiehet johtavat tuloksella 1359, toisena TPS 1185 ja kolmantena CPS 1151. Eroa kärkeen on 208 pinnaa. Seuraavana TPS:n 5. heittäjä Karri Oksman. Karri Oksmanilla on 2 kaatoa alla. Katsotaan syntyykö ensimmäinen tripla. Karri Oksmanin heitto on hyvä. Näin syntyy ensimmäinen tripla. Seuraavana vuorossa CPS ensimmäinen heittäjä Valtteri Verronen. Valtteri Verrosella on 3 kaatoa alla. Katsotaan syntyykö ensimmäinen 4. kaato. Valtteri Verrosen heitto on erinomainen, näin syntyy 4. perättäinen kaato. TPS:n toinen heittäjä Jere Oksanen, 4 kaatoa alla ja näin syntyy 5. perättäinen kaato.
Seuraavana vuorossa CPS:n kolmas heittäjä Oskari Jokela. Oskari Jokelalla on 1 kaato alla. Katsotaan syntyykö ensimmäinen tupla. Ja näin Oskari Jokelaan syntyy sarjan ensimmäinen tupla. Seuraavana TPS:n 5. heittäjä Kari Oksman. Kari Oksmanilla on tripla alla. Katsotaan syntyykö 4. kaato. Seuraavana CPS:n heittäjistä Kai Jyrkkä. 1 kaato alla. Jäämme odottamaan tuplaa. Ja näin TPS:n Kari Oksmanilta syntyy 4. perättäinen kaato. Kai Jyrkän heitto on erinomainen, näin syntyy Kai Jyrkän toinen tupla. Matti Knyytarin heitto on erinomainen, näin syntyy kaato. Ja katsotaan lähteekö siitä sitten uusi kaatojono liikkeelle. Ja radan numero 7 CPS:n ensimmäinen heittäjä Valtteri Verronen. Verrosella on 4 hienoa kaatoa alla. Katsotaan syntyykö 5. perättäinen kaato. Verrosen heitto on erinomainen, näin syntyy 5. perättäinen kaato. TPS:n ensimmäinen heittäjä Samu Valaranta. 1 kaato alla. Heitto karkaa, osuma jää vajaaksi. Keilojen pystyyn jää 1, 3, 6 ja 8. TPS:n Samu Valaranta paikkaa varmasti 1, 3, 6, 8 kuvio. Seuraavana CPS:n toinen heittäjä Rami Saarinen, välineenä Eternal Cell. Pallo menee hieman keskelle, näin syntyy reikä. Kuvioksi jää 4, 6, 7. TPS:n toinen heittäjä Jere Oksanen, 5 kaatoa alla. Osuma on erittäin hyvä, mutta 8 keila jää pystyyn. Näin päättyy 5 perättäistä kaatoa. CPS:n Rami Saarinen ottaa 4 ja 7 keilan pois. Näin syntyy CPS:n 3. tyhjä. Ja TPS:n toinen heittäjä Jere Oksanen heittää 8 keilasta ohi. Näin syntyy TPS:n 4. tyhjä. 6 heittoa on jo heitetty. Tilanne on erittäin tasainen. TPS johtaa 12 pistettä. Kari Oksmanilla on 4 kaatoa alla, Valtteri Verrosella 5 kaatoa alla, Oskari Jokelalla tupla, Kai Jyrkällä tupla. Tyhjää tällä hetkellä CPS on tehnyt 3, TPS on tehnyt 4 tyhjää.
Oskari Jokelan heitto on hiljainen, pallo menee ylipuolelle, mutta Eternasel kaataa hienosti keilat ylipuolelta ja näin syntyy Oskari Jokelan ensimmäinen tripla. TPS:n Jarno Marjakangas on vaihtanut välinettään. Välineenä on Trackin 706A. Osuma jää vajaaksi ja näin jää 7 keila pystyyn. Seuraavana CPS:n 4. heittäjä Kai Jyrkkä. Kai Jyrkällä on tupla alla. Välineenä Stormin IQ Tour. Jäämme odottamaan, syntyykö Kai Jyrkän ensimmäinen tripla. Kai Jyrkän heitto on erinomainen ja näin syntyy ensimmäinen tripla Kai Jyrkälle. Seuraavana CPS:stä 5. heittäjä Matti Knyytar. Matti Knyytarilla on 1 kaato. Katsotaan syntyykö sarjan toinen tupla. Matti Knyytarin heitto on erinomainen, näin syntyy Knyytarille sarjan toinen tupla. Seuraavana TPS:n 4. heittäjä Aleksi Rantala, 1 kaato alla, katsotaan syntyykö ensimmäinen tupla. TPS:n Aleksi Rantalan heitto on erinomainen, näin syntyy Aleksi Rantalan ensimmäinen tupla. Seuraavana TPS:n 5. heittäjä Karri Oksman. Karri Oksmanilla on 4 kaatoa putkeen alla. Katsotaan syntyykö 5. heitto. TPS:n ensimmäinen heittäjä radalla on numero 7 Samu Valaranta. Osuma menee vahvaksi ja näin jää 8 keila pystyyn. TPS:n Karri Oksmanin heitto on erinomainen, näin syntyy 5. perättäinen kaato. CPS:n ensimmäinen heittäjä Valtteri Verronen heitto on erittäin hyvä. Näin on syntynyt 6. perättäinen kaato Valtteri Verronelle. CPS:n toinen heittäjä Rami Saarinen. Osuma menee hieman keskelle, näin jää 3. ja 6. keila pystyyn. Ja näin CPS:n Rami Saarinen paikkaa varmasti 3-6 kuvion. Seuraavana TPS:n 4. heittäjä Aleksi Rantala. Aleksi Rantalalla on 2 kaatoa alla. Välineenä on Motiivin Primal Rage. Katsotaan syntyykö 3. kaato. Osuma on paksu, mutta näin syntyy
Aleksa Rantalan ensimmäinen tripla. Seuraavana CPS:n kolmas heittäjä Oskari Jokela. Oskari Jokelalla on tripla alla. Katsotaan syntyisikö Oskari Jokelan 4. perättäinen kaato. Ja seiskaralla TPS:n 5. heittäjä Karri Oksman. 5 kaatoa jo alla. Katsotaan syntyykö 6. kaato. Pallovälineenä on edelleen Stormin Marvel Solid. Heitto menee hieman vajaaksi ja näin jää 10 keila pystyyn. TPS:n Karri Oksman paikka on varmasti 10 keilan. Oskari Jokelan heitto menee hieman keskelle. Näin jää 4-7 keila pystyyn. Eroalle 7 siirtyy CPS:n ensimmäinen heittäjä Valtteri Verronen. Oskari Jokelan heitto hieman karkaa. Pallo kiertää 4 ohi ja ottaa vain 7 keilan. Näin syntyy CPS:n 4. tyhjä. Valtteri Verronen jää hieman odottamaan heittovuoroaan. Seuraavalla vuorossa Kai Jyrkkä. Heitto karkaa, osuma jää vajaaksi. Näin jää 1, 2, 10 keilat pystyyn. Kai Jyrkkä paikkaa hienosti 1, 2, 10 kuvion. Ja näin vuoroon siirtyy CPS:n 5. heittäjä Matti Knyytar. Matti Knyytarilla on 2 kaatoa alla. Katsotaan syntyykö Matti Knyytarin toinen tripla. Matti Knyytarin heitto on erinomainen. Näin syntyy Knyytarin toinen tripla. Ja nyt vuoroon siirtyy CPS:n ensimmäinen heittäjä Valtteri Verronen. Verrosella on upeat 6 kaatoa alla. Katsotaan syntyykö 7. perättäinen kaato. Osuma on vajaa, mutta kaato syntyy. Näin Verrosella on 7 perättäistä kaatoa alla. 8 ruutua on heitetty. Tilanne on erittäin tasainen. Johtoon on siirtynyt CPS 43 pistettä. CPS:n Rami Saarisella osuma jää hieman vajaaksi. Näin 10 keilat jää pystyyn. Radalla numero 8 TPS:n toinen heittäjä Jari Oksanen, 1 kaato alla. Osuma on erittäin hyvä, näin syntyy Jari Oksasen tupla. Ja CPS:n Rami Saarinen paikkaa kylmäviileästi 10 keilaa.
TPS on kolmas heittäjä Jarno Marjakangas, 1 kaato alla. Näin syntyy Jarno Marjakankaalle sarjan toinen tupla. Oskari Jokelan Eterana Cell tarttuu rataan hieman voimakkaasti kiinni. Näin osuma menee ylipuolelle, josta jää 10 keila pystyyn. TPS 4 heittäjä Aleksi Rantala siirtyy heittovuoroon. Rantalalla on 3 kaatoa alla. Katsotaan syntyykö 4. perättäinen kaato. Heitto on erinomainen. Näin syntyy 4. perättäinen kaato Aleksi Rantalalla. CPS on Oskari Jokela paikkaa kylmäviileästi 10 keilan. TPS 5 heittäjä Karri Oksman, osuma jää hieman vajaaksi ja näin jää 10 keila pystyyn. Seuraavana CPS:n 5 heittäjä Matti Knyytar. Matti Knyytarilla on 3 perättäistä kaatoa alla. Katsotaan syntyykö sarjan ensimmäinen 4. perättäinen kaato. Matti Knyytarin Smackdown tarraa voimakkaasti rataan kiinni. Pallo osuu keskelle, näin syntyy reikä. Jättäen 3, 6, 7, 10 keilat pystyyn. Matti Knyytar ottaa 3 keilaa pois pystyyn ja ainoastaan 7 keila. Näin syntyy CPS:lle 5. tyhjä. Radan numero 8 CPS ensimmäinen heittäjä Valtteri Verronen. Osuma jää hieman vajaaksi, näin jää 10 keila pystyyn. Pelaajat ovat siirtyneet 10 ruutuun. Tilanne on tällä hetkellä erittäin tasainen. CPS:llä on karkumatkaa 34 pistettä. Jäämme odottamaan lopputulosta ja nähdään miten tässä käy. TPS:n Samu Valaranta onnistuu heittämään tuplan. Näin ero on kaventunut 14 pisteeseen. CPS Valtteri Verronen paikkaa kylmä varmasti 10 keilan pois. TPS Samu Valaranta 2 kaatoa alla. Osuma menee paksuksi, näin jää 6-8 reikä. Valtteri Verrosen heitto hieman karkaa. Pystyyn jäävät 1, 2 ja 10 keila. Näin yhteistuloksessa syntyy 254. Ja TPS:n Samu Valaranta ottaa 6 keilan pois. Näin
lopputulokseksi syntyy 214. Tällä hetkellä CPS:llä on ero 40 pistettä. Rami Saarisen heitto menee hieman keskelle, näin jää kolmoskeila pystyyn. TPS:n toinen heittäjä Jere Oksanen. Jere Oksasella on 2 kaatoa alla. Näin syntyy Jere Oksasen toinen tripla. CPS:n Rami Saarinen paikkaa varmasti kolmoskeilan. TPS:n Jere Oksanen siirtyy seuraavaan heittovuoroon. 3 kaatoa alla. Katsotaan syntyykö 4. perättäinen kaato. Jere Oksasen heitto on erittäin hyvä ja osuma on hyvä, mutta pystyyn jää 8 keila. TPS:n Jere Oksanen paikkaa 8 keilan. Näin Jere Oksaselle syntyy hienosarja 246. Rami Saarisen viimeinen heitto on erittäin hyvä. Näin syntyy kaato ja tulokseksi syntyy 181. Yhteistulos tällä hetkellä 2 heittäjän jälkeen CPS:llä 435 ja TPS:llä 470. Korjaan 460. TPS:n kolmas heittäjä Jarno Marjakangas. Osuma jää vajaaksi. Näin pystyyn jäävät 2, 4, 5, 8 kuviot. CPS:n Oskari Jokelalla heitto menee keskelle, näin syntyy reikä jättäen 3, 10 kuvion. CPS:n Oskari Jokela paikkaa hienosti 30 kuvion. Näin heittäjät siirtyvät viimeiseen heittovuoroon. TPS:n Kari Oksman heittää viimeiselle heidolle kaadon. Näin sarjassa syntyy 202. Seuraavana TPS:n 4. heittäjä Aleksi Rantala. Aleksi Rantalalla on 4 perättäistä kaatoa. Katsotaan syntyykö 5. perättäinen kaato kymppiruudun ensimmäiseen ruutuun. Osuma menee keskelle, näin pystyyn jää 3, 6, 10 kuvio. Oskari Jokela vaihtoi välinettä Trackin Tour Xään. Osuma jää paksuksi, näin 4 jää pystyyn. Ja lopputulokseksi Oskari Jokelalle tulee 202.
CPS:n yhteistulos 3 heittäjän jälkeen tällä hetkellä 637. Näin TPS:n 4. heittäjälle Aleksi Rantalalle syntyy klippi, pystyyn jäävät 60 kuvio. Aleksi Rantalan sarja on 199. CPS:n 4. heittäjä Kai Jyrkkä. Osuma menee paksuksi, näin 7 keila jää pystyyn. TPS:n tilanne 4 heittäjän jälkeen on 861. CPS:n Kai Jyrkkä paikkaa varmasti 7 keilan. Ja TPS:n 5. heittäjä Karri Oksman siirtyy ensimmäiseen heittovuoroon. Osuma on hyvä, näin syntyy kaato. Kai Jyrkän viimeinen heitto on erinomainen, näin syntyy kaato. Tulokseksi 202. CPS:n yhteistulos 4 heittäjän jälkeen on 839 ja TPS:llä 861. Eroa tällä hetkellä on 22 pinnaa. Matti Knyytarin heitto jää hieman paksuksi, näin 4. keila jää pystyyn. TPS:n Karri Oksmanin heitto jää hieman vajaaksi, näin 10 keila jää pystyyn. Matti Knyytar paikkaa varmasti 4. keilan. Ja viimeinen heitto on käsillä. Peli on ollut erittäin tasainen. Karri Oksman paikkaa 10 keilan. Näin sarjaksi syntyy 227. Lopputulokseksi TPS:lle syntyy 1088. Matti Knyytarin viimeinen heitto on erinomainen, syntyy kaato. Näin sarjaksi tulee 223. CPS:n lopputulos on 1062, TPS:lle 1088. Kilpailu oli alusta loppuun erittäin tasainen. TPS voittaa 26 pisteen erolla. Näin toinen kilpailu on saatu päätökseen. CPS siirtyy 5-6 rataparille. Jatkamme kilpailua tuota pikaa. CPS:llä on takanaan 1 voitto ja 1 tappio. Kolmanneksi vastustajalle CPS:lle siirtyy Velimiehet. Korjaan, CPS siirtyy 90 rataparille, vastustajana Velimiehet.
Ja näin, valtakunnansarjan kolmas sarja on saatu käyntiin. Ensimmäinen velimiehen heittäjä Valta paikkaa kymppäkeilan ja CPS Valtteri Verronen lähtee paikkaamaan 1, 2, 4, 8 kuviota. Heitto on epäonnekas. Ainoaksi keilaksi jää pystyyn 8 keila. Näin syntyy CPS:n ensimmäinen tyhjä. Velimiehen toinen heittäjä Törhönen, osuma jää vajaaksi, näin pystyyn on jäänyt 1, 3 kuvio. Seuraavana CPS:n toinen heittäjä Rami Saarinen. Rami Saarinen on tehnyt pallon vaihdon. Väline tällä hetkellä on Stormin IQ 30. Osuma menee paksuksi, näin jää 4-7 kuvio pystyyn. Ja velimiehen kolmas heittäjä Korkka välineenään Motiivin. Korkan heitto jää vajaaksi, pystyyn on jäänyt 1, 2, 4, 8 kuvio. Rami Saarinen paikkaa 4, 7 kuvio. Korkan heittopallona on Motiivi Jackal. Ja näin Korkka paikkaa 1, 2, 4, 8 kuvio. Velimiehen neljäs heittäjä Päiväniemi heittää ensimmäinen kaaron. CPS:llä vuorossa kolmas heittäjä Jokela. Välineenä Trackin Tour XX. Heitto on erinomainen ja näin syntyy CPS:lle ensimmäinen kaato.
Velimiehien 5. heittäjä Rissanen heittää Velimiehien toisen kaadon. CPS 4. heittäjä Jyrkkä. Välineenä edelleen Stormin IQ Tour. Heitto on paksu, mutta hyvä, ja näin syntyy CPS:lle toinen kaado. CPS 5. heittäjä Matti Knytar on vaihtanut Colombian Smackdownista Rotogripin Eteraan selliin. Heitto on erinomainen, ja näin syntyy CPS:n kolmas kaato. Radalla numero 9 Verrosen Valtteri edelleen Stormin IQ Pörri heittää Verroselle ensimmäinen kaado. Velimiehen ensimmäinen heittäjä Valta. Heitto menee keskelle, näin pystyyn jää 6-8 kuvio. Rami Saarisen heitto on paksu, pystyyn jää 4. keila. Velimiehen ensimmäinen heittäjä Valta paikkaa 6-8 kuvion. Velimiehen 3. heittäjä, toinen heittäjä Törhönen. Heitto menee keskelle, näin syntyy reikä. Kuvioksi jää 4, 6, 8. Törhösen heitto jää paikkaamatta, 6. keila jää pystyyn, näin Velimiehille syntyy ensimmäinen tyhjä. Oskar Joukelan heitto jää hieman vajaaksi, näin 8. keila jää pystyyn. Velimiehen 3. heittäjä Korkka. Heitto karkaa, osuma jää vajaaksi, näin radalle jää 1, 2, 4, 7 kuvio. Oskar Joukela pitää CPS:ää jännityksessä ottamalla hieman jännittyneesti 8 keilan pois, mutta 8 keila lähtee pois, ja näin syntyy Oskar Joukelalle paikka. Velimiehen 3. heittäjä Korkka paikkaa 1, 2, 4, 7 kuvioon. Seuraavana CPS:n heittäjä Jyrkkä. 1 kaato alla. Katsotaan, syntyykö Jyrkälle sarjan ensimmäinen tupla. Pallo ottaa rataan aikaisin kiinni, näin osuma menee paksuksi. Ja radalle jää 4, 9 reikä kuvio. Velimiehen 4. heittäjä Päiväniemi. Osuma menee keskelle, näin 6. keila jää pystyyn. Ja CPS:n Kai Jyrkkä ottaa 4. keilan pois, näin 8 keila ja 9 keila jää pystyyn. Ja CPS:lle tulee
pelin toinen tyhjä. Seuraavana CPS:n 5. heittäjä Matti Knytar. 1 kaato takana. Katsotaan, syntyykö Matti Knytarille sarjan ensimmäinen tupla. Pallo ottaa aggressiivisesti rataan kiinni. Näin kuvioksi muodostuu reikä. Keiloiksi jäävät 3 ja 10. Velimiehien Rissanen heittää sarjan ensimmäisen tuplan. CPS:n Matti Knytar paikkayritys epäonnistuu. Matti Knytar ottaa 3. keilan pois ja näin CPS:lle syntyy 3. tyhjä. 2 ruutua on jo heitetty. Velimiehet CPS johtaa 6 pistettä. Valtteri Verrosen yritys jää hieman epäselväksi. 10 keila jää pystyyn, mutta keila oli tulossa kaatamaan sen, mutta harva ehti ottaa jo kiinni ja näin tulos jää hieman epäselväksi. Velimiehen ensimmäinen heittäjä Valta, osuma jää vajaaksi ja näin 10 keila jää pystyyn. Valtteri Verrosen tulos korjataan. Keilaksi jäi pystyyn 10 keila ja näin Verronen lähtee paikkaamaan 10 keilaa. Velimiehen Valta heittää 10 keilasta ohi ja näin on velimiehille syntynyt pelin toinen tyhjä. Velimiehen toinen heittäjä Törhönen, osuma jää vajaaksi, näin radalle jää 3., 5., 6. kuvio. Ja Valtteri Verronen siirtyy paikkaamaan 10 keilaa. Valtteri Verrosen paikkapallo ottaa rataan voimakkaasti kiinni, pallo kertaa ohi ja näin CPS:lle syntyy 4. tyhjä. Velimieheen Törhönen paikkaa 3., 5., 6. kuvion. Velimiehien 3. heittäjä Korkka, pallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni, pallo menee ylipuolelle ja näin syntyy kaato. Ja samaan aikaan Rami Saarinen heittää myös ylipuolelle ja näin syntyy Saarisen ensimmäinen kaato. Velimiehien 4. heittäjä Päiväniemi, osuma menee keskelle. Näin radalle muodostuu reikä. Keilat pystyyn jäävät 4., 7. ja 10.
Päiväniemen paikkoyritys epäonnistuu, pystyyn jää 10 keila ja näin syntyy velimiehien 3. tyhjä. CPS Oskari Jokela heitto on erinomainen ja näin syntyy Jokelalle toinen kaato. Seuraavana velimiehen 5. heittäjä Rissanen. Rissasella on 2 kaatoa alla ja näin syntyy Rissasen sarjan ensimmäinen tripla. Kai Jyrkän heitto on hyvä, pallo ottaa rataa voimakkaasti kiinni ja näin siirtyy ylipuolelle ja samalla syntyy Kai Jyrkälle sarjan toinen kaato. Valtteri Verrosen heitto menee keskelle, palloon ottaen voimakkaasti rata kiinni ja näin radalle jää 3. kutoskeila. Matti Knyytarille syntyy Eternacellillään sarjan toinen kaato. Ja Valtteri Verronen paikkaa hienosti 3. kutoskuvio. Velimiehien ensimmäinen heittäjä Valta. Pallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni ja siirtyy ylipuolelle ja näin syntyy kaato. Rami Saarisen heitto on erinomainen ja näin syntyy Saariselle sarjan ensimmäinen tupla. Seuraavana vuorossa CPS:n Jokela. Jokelalla on 1 kaato alla. Katsotaan syntyykö Jokelalla sarjan ensimmäinen tupla. Velimiehien Törhönen heittää itselleen sarjan ensimmäisen kaadon. CPS Jokelan heitto karkaa, mutta pallo ottaa hyvin rataa kiinni ja näin kertaa hienosti taskuun ja näin syntyy Jokelan ensimmäinen tupla. Radat ovat ehtineet muuttua viimeisen 2 sarjan aikana. Tällä hetkellä 9-10 ratapari ovat selvästi kuivempia verrattuna 7-8 radalle. Velimiehien kolmas heittäjä Korkka heittää itselleen sarjan ensimmäisen tuplan. Seuraavana CPS 4. heittäjä Jyrkkä, 1 kaato alla. Katsotaan syntyykö Jyrkällekin sarjan ensimmäinen tupla. Jyrkän heitto on erittäin tyylikäs. Pallo menee keskelle ja jättää 3. kymppikelon pystyyn, mutta apukeilat tulevat apuun ja kaatavat näin loputkin keilat ja näin syntyy Jyrkän ensimmäinen tupla. Seuraavana velimiehen 5. heittäjä Rissanen. Rissasella on 3 perättäistä kaatoa alla ja katsotaan syntyykö 4. perättäinen. Matti Knyytarilla on 1 kaato takana ja katsotaan syntyykö Knyytarille sarjan ensimmäinen tupla. Heitto jää hieman vajaaksi ja osuu vajaasta taskuun, näin kymppikelä ja pystyy. Velimiehen Rissanen pallo tarttuu myös voimakkaasti rataan kiinni ja pallo siirtyy näin keskelle jättäen 3. 6. 10 kuvion pystyy.
CPS Matti Knytar paikkaa hienosti kymppikeilan. Velimiehien Rissanen paikkaa myös hienosti 3, 6, 10 kuvio. Näin 4 ruutua on jo heitetty. Peli on erittäin tasainen. Velimiehillä eroa on tällä hetkellä 19 pinnaa. Se tyhjä CPS on tehnyt 4 ja velimiehet ovat tehneet 3 tyhjää. Velimiehen valta siirtyy heittovuoroon ja näin syntyy vallalle sarjan ensimmäinen tupla. CPS Verrosen heitto on myös hyvä ja näin syntyy kaato. Seuraavaksi heittovuoroon siirtyy CPS Saarinen. Saarisella on 2 perättäistä kaatoa alla. Katsotaan syntyykö sarjan ensimmäinen triple. Ja seuraavana velimiehen toinen heittäjä Törhönen, 1 kaato takana. Katsotaan syntyykö sarjan ensimmäinen tupla. Osuma jää vajaaksi ja näin vitoskeila jää pystyyn. Keila ehti siirtyä sen verran, että Harava ei ehtinyt ottaa keilaa kiinni. Ja Saarisen 3. heitto on erittäin hyvä. Näin syntyy Saariselle ensimmäinen 3. perättäinen kaato. Näin velimiehien Törhönen paikkaa vitoskeilan. Ja seuraavaksi vuoroon siirtyy CPS:stä Jokela. Jokelalla on 2 perättäistä kaatoa alla. Katsotaan syntyykö 3. perättäinen kaato. Jokelan heitto karkaa, pallo ottaa voimakasta rataan kiinni ja osuu keskelle, näin pystyyn jää 3. 8 kuvio. Seuraavana velimiehen 3. heittäjä Korkka. Korkalla on 2 perättäistä kaatoa alla, katsotaan syntyykö 3. perättäinen kaato. Korkan heitto on erinomainen, näin syntyy 3. perättäinen kaato Korkalle. CPS:n Jokelan paikkoyritys epäonnistuu. Jokela ottaa 3. keilan pois ja pystyyn jää 8 keila. Näin syntyy CPS:n 5. tyhjä. Seuraavana velimiehen 4. heittäjä Päiväniemi, 1 kaato alla. Katsotaan syntyykö velimiehen ensimmäinen tupla. Päiväniemen heitto osuu vajaasti taskuun. Näin 10 keila jää pystyyn. CPS 4. heittäjä Jyrkkä. Jyrkällä on 2 perättäistä kaatoa alla. Katsotaan syntyykö 3. perättäinen kaato. Osuma menee hieman paksuksi pallon ottaessa rataan kiinni. Näin 4. keila jää pystyyn. Jyrkän paikkoyritys epäonnistuu. Näin CPS:lle syntyy 6. tyhjä.
CPS 5 heittäjä Knyytarin heitto osuu keskelle pallon ottaen voimakkaasti rataan kiinni. Radalle pystyyn jäävät keilat 6, 8 ja 10. Velimiehien 5 heittäjä Rissanen osuma jää vajaaksi ja näin jää 10 keila pystyyn. CPS Knyytar paikkaa hienosti 6-8-10 kuvion. Ja velimiehen ensimmäinen heittäjä Valta siirtyy heittovuoroon, 2 perättäistä kaatoa takana. Osuma menee tällä kertaa keskelle ja näin muodostuu reikä. Keiloja pystyyn jää 3 ja 10. Verrosen heittovuoro, 1 kaato takana. Osuma menee myös keskelle pallon ottaen voimakkaasti rataa kiinni. Näin kuvioksi jää 3, 6 ja 10. Verrosen paikkoyritys epäonnistuu, näin muodostuu klippi ja 10 keilaa jää pystyyn. CPS:lle muodostuu 7 tyhjä. Velimiehien Valta paikkaa hienosti 30 kuvion. Seuraavana CPS:n toinen heittäjä Saarinen. Saarisella on hieno 3 perättäisen kaadun putki. Katsotaan syntyykö 4. perättäinen kaato. Saarisen heitto on erinomainen ja näin Saariselle syntyy sarjan ensimmäinen 4. perättäinen kaato. Velimiehen toisen heittäjä Törhösen heitto on vajaa, mutta näin muodostuu kaato. Seuraavana velimiehen 3. heittäjä Korkka. Korkalla on myös 3 perättäistä kaatoa takana. Katsotaan syntyykö 4. kaato. CPS:n 3. heittäjä Jokela heitto menee ylipuolelle, mutta muodostuu kaato. Velimiehien 3. heittäjä Korkka. Heitto onnistuu, pallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni ja siirtyy ylipuolelle ja näin syntyy Korkalle 4. perättäinen kaato. CPS:n 4. heittäjä Jyrkkä. Pallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni. Pallo menee keskelle ja näin 6-10 kuvio jää pystyyn. CPS:n Jyrkkä onnistuu paikkaamaan 6-10 kuvion. Velimiehien 4. heittäjä Päiväniemi osuma menee myös keskelle ja pystyyn jää 6-10 kuvio. Vähän tuntuu paikassa, kun näin joutuu koko ajan.
Seuraavana CPS 5 heittäjä Knytar. Knytar on vaihtanut välinettä Eteränsellistä Stormin vihreään 30-vuotis palloon. Osuma menee keskelle pallon, ottaa voimakasta rataan kiinni ja näin 6-10 keila jää pystyyn. CPS Knytar paikkaa hienosti paikkopallolla 6-10 kuvio. Näin 6 ruutua on takana. Tilanne on erittäin tasainen. Ja velimiehillä on karkumatkaa 38 pinnaa. CPS:n Verronen vaihtoi välinettä. Stormin Inku Pörri vaihtui Rotokrimin Unhingeen. Pallo menee voimakkaasti keskelle ja näin 6 jää pystyy. Velimiehen ensimmäinen heittäjä Valta, heitto menee myös keskelle ja näin 6-10 jää pystyy. Radat ovat ehtineet muuttua paljon heittäjien ollessa rataparilla. Rata on selvästi kuivunut nopeasti. Näin pallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni ja lopputulokseksi on syntynyt osuma keskelle. CPS Verronen paikkaa hienosti 6 keilalla. Velimiehen Valtan paikkapallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni ja kiertää näin 6-10 kuvion ohitse ja näin velimiehelle syntyy 4. tyhjä. Seuraavana CPS:n toinen heittäjä Saarinen. Saarisella on hieno 4 kaadon putki ja katsotaan syntyisikö 5. tärkeä kaatoputki. Heitto epäonnistuu, muodostuu voimakas kahvaus ja näin pallo menee keskelle ja pystyyn jää taas 6-10 kuvio. Velimiehen toinen heittäjä Törhönen radalla numero 9. 1 kaata takana, katsotaan syntyykö Törselle ensimmäinen tupla. Heitto on erinomainen ja näin Törhölle syntyy sarjan ensimmäinen tupla. Saarisen paikko onnistuu hyvin ja näin Saarisella pysyy edelleen puhdas sarja. Velimiehen 3. heittäjä Korkan heitto epäonnistuu, osuma jää vajaaksi ja näin radalle jää 1-2-8 kuvio. Näin Korkan 4 kaadon putki päättyy ja lähtee pian paikkaamaan. Radalla numero 10 CPS:n 3. heittäjä Jokela siirtyy heittovuoroon. 1 kaato on takana. Katsotaan syntyykö Jokelalle toinen perättäinen kaato. Velimiehen Korkan paikkoyritys epäonnistuu, osuma on vajaa ja näin pallo ottaa 1-2 keila pois ja näin velimiehelle syntyy 5. tyhjä. Jokelan pallo ottaa rataan erittäin voimakkaasti kiinni ja kiertää ylipuolelle, mutta lopputulos on täydellinen. Näin syntyy Jokelalle sarjan toinen perättäinen kaato. Velimiehen 4. heittäjä Päiväniemi, osuma jää vajaaksi ja näin 7 keila jää pystyyn. CPS:n 4. heittäjä Jyrkkä on myös vaihtanut välinettä.
Stormin IQ-tuuri on vaihtunut motiivin täkiin. Pallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni, pallon mennessä keskelle ja näin kolmoskutoskuvion jää pystyyn. CPS on jyrkkä, pitää seurakavereita jännityksessä. Osuman näyttää hyvin epämukavalta, mutta paikkoyritys onnistuu. Ja Velimiehen 5. heittäjä Rissanen on 1 kaato takana. Heitto on erinomainen ja näin syntyy Rissaselle sarjan toinen perättäinen kaato. CPS:n Verrosen heitto on epäonnekas, osuma on hyvä ja heitto on hyvä, mutta pallo menee voimakkaasti taskusta läpi ja näin 9 keila jää pystyyn. Velimiehen ensimmäinen heittäjä Valta pallottaa voimakkaasti rataan kiinni ja siirtyy ylipuolelle osuen vajaasti keiloihin ja näin 5 keila jää pystyyn. CPS:n Verronen onnistuu paikkaamaan hienosti 9 keilaa. Velimiehen Valta paikkoyritys epäonnistuu, näin Velimiehelle syntyy sarjan pelin 6. tyhjä. Velimiehen toinen heittäjä Törhönen siirtyy heittovuoroon. Törhösellä on 2 perättäistä kaatoa takana. Katsotaan syntyykö 3. perättäinen. Osuma on paksu, mutta Törhönen syntyy sarjan ensimmäinen tripla. Seuraavaksi heittovuoroon siirtyy CPS:n 3. heittäjä Jokela. Jokelalla on 2 perättäistä kaatoa takana. Katsotaan syntyykö Jokelalle sarjan ensimmäinen tripla. CPS:n Jokelan heitto on tyylikäs. Pallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni ja siirtyy ylipuolelle, mutta lopputulos on täydellinen ja näin syntyy Jokelan sarjan ensimmäinen tripla. Ja Velimiehtä 5. heittäjä Rissanen on kerännyt itselleen 2 perättäistä kaatoa. Katsotaan syntyykö Rissaselle 3. perättäinen kaato. Marko. Velimiehen 5. heittäjä Rissanen osuma menee paksuksi, näin pystyyn jää 4-7 kuvio.
Seuraavana CPS 5. heittäjä Knyytar. Yksi kaato takana. Katsotaan syntyisikö Knyytarille sarjan ensimmäinen tupla. Knyytar on siirtänyt lähtöpaikkaa enemmän nyt vasemmalle. Pallo liukuu hienosti taskuun ja näin Knyytarille syntyy sarjan ensimmäinen tupla. Velimiehen Rissanen paikkoyritys onnistuu. Näin 8 ruutua on heitetty. CPS on ottanut hienosti velimiehiä kiinni. Eroa tällä hetkellä on enää 30 pistettä. Velimiehet ovat tehneet vaihdon. Velimiehet ovat tehneet pelaajavaihdon. Velimiehen ensimmäinen heittäjä Valta on vaihtunut Törhöseen. Törhösen heitto on paksu ja näin 9 keila jää pystyyn. Verrosen 9. heitto on erinomainen ja näin syntyy kaato. CPS:n 3. heittäjä Jokela siirtyy heittovuoroon, 3 perättäistä kaatoa alla. Pallo ottaa voimakkaasti rataan kiinni ja siirtyy ylipuolelle ja näin 6 keila jää pystyyn. Velimiehien 3. heittäjä Korkka